No niin, jatkuu taas. Jatkuu taas. Nyt on ruokabreikki pidetty ja voidaan loppuilta pelailla käsittää. Zelda. Huhu. Mä en teetä tulemaan pitkästä aikaa. Ja tossa samalla vähän muhii vielä ja koitan muistaa sen. Koitan sen kohta muistaa siitä ottaa ja... Mennään, meillä on korokki vielä tämmönen. Koroketin seivattiin. Viedään se johonkin kaverin sen luo. Uhu. Ei siinä ole koira. Antaa sieltä jotain lihaa. Lihaa koiralle. Koko sylillinen. Siinä on. Noin. Syö kaikkia sitten. Sitten voi olla kavereja vai? Mikä lehmä täällä on? Ah, se on lehmä. Siinä on vielä. Syö vaan kaikki. Noniin. Tää on niin kovin iloisen olone. Ah, haluatko nyt näyttää mulle jotain? Tässä joku soittaa, ainakin joku erilainen biisi oli se. Siinäkö on jotain vai? Mä tuliko se tänne vaan nukkumaan? Mä haluan sen johdattamaan jonnekin. Siinä. Jonnekin. Oh, säikähti se koirasta. Okei, no sehän näytti tämän mun. Että säikähti tämän juttu. Ah, nice. Kiitos. Hyvä koira, hyvä poika, hyvä taito. Voi jo nyt. Minä tiedän. Kiitos siltä. Okei, mennään se auttaa se korokkiin seuraavaksi. Mutta onks tää tosiaan... Onks tää sen yhden soittoa vai... Onks tää jotenkin muuten edellinen biisi? Hetken kärsi. Tässä on kovempi. Onks tää vaan tämmönen, se voi olla tää vaan tämmönen biisi. Täytyy katto kohta tarkemmin. Kaikki mä täällä kaivas vielä. Se oli kartalla kun merkattuna, mut... Niin mä taisin joskus aikaisemmin jo käydä, joo kyllä. Koska mä oon täällä tallilla käynyt kyllä aikaisemminkin. Joo, kyllä mä täällä oon käynyt. Sitten tää korokki. Koroks. Se on aika lykiä. Raketilla on tosi helppo. Mulla on vähän raketit vähiksi. Mä haluan ehkä jonkun muun tapa. Hei, eikö tää mitä me tarvittu siihen upgradeen? Tää mahdollisilla, joo. Me saadaan se yksi juttu upgradeattu. Nice. Se. Se yks asu. Hyvä. Mäkin voin nyt hetken venät. Onks se siinä? Paikka. Hyvä. Joo, ei me tarvita mitään rakettia, kyllä me täältä saadaan se kikkailtu.
Kyllä täältä saadaan se gigaltuun. Siin, toivottavasti mä saan noin läheltä sen saamat. Helpos tosta. Joo. Eikö muka saa? Really? Really? Pitääkö mä laittaa joku kivi sen alle? Kaikki nyt vähän lähemmäs. Ei. Mä pitää laittaa joku... Otetaan laatikoita ja kiviä tai jotain vastaavaa. Otetaan rakennusmateriaalia ainakin. Tai hei. Keppi. Kirves. Tekee sit korkeamman... Tätä kirveen sen kiinni ja sitten mä yllän sen kirveen sen.